hitto mikä pälli tuli, tulee takapäin puukon kanssa ja upseeri ei huomaa mitään, kun tullaan tollain. Ja sitten puukolla selkää ja se on siinä. Saamari, kun se olisi voinut revolverilla kääntää niin kuin lännen nopein, vähän niin kuin aistia, että ei tietyille ihmisille käännetä selkää, kun ne voi puukottaa. Niin kuin tässäkin tapauksessa puukotettiin selkää. Saakutin, kun käännettiin sille selkää, niin se heti puukottaa, kun ei uskalla face to face tehdä yhtään mitään. Ei, olemme mennyttä. Sinä kerro, missä on päällikkösi, mustapilvi. En puhu, voit kiduttaa minua kalpeanaama. En puhu, voit kiduttaa minua kalpeanaama. Pieno soittoo. Mikä sumppanauta tässä on? Wow. Wow, kun mä pelästyin. Siinä olisi puhelinta tarjolla. Ai. Ui, mikä herkku. Hitto. Hano. Kauta, mikä herkku. Ja kenkiä. Vähän puukkoa. Ja... Mulla oli tää C-kasetilla. Leikkinuntsa. Pieno soi. Ei oo on polkimetkin, mutta se soi. Kummankaa. Ei, hiljaa saa pitää mitään leikkaa. Kengät. Ei ihan mahdu meikäläisen jalkaan. Hitsi, siinä olisi kyllä komeet. Hitto, kun tuoli ratisee siihen, kun mä menen tänne sivulle, menen tänne oikealle, vasemmalle. Oikealle, vasemmalle, kun liikutaan, niin se tuoli natisee niin pirusti tässä. Hyvää huomenta kaikille tässä. Ja heräsin taas suonenvetoon. Eli suonenvetoon heräsin, kun suonta veti. Se oli taas toi vasen jalka nyt otti ohjakset käsiin ja pohjetta väänsi siihen malle, että mä heräsin siihen. Hitto mikä suonenveto. Man kautta se oli hirveä. Noho, ei se toimii. Hitto, kun toimii hienosti, kun mä vaan laitoin aurinkolasit päähän ja se meni kuin junan vessa siihen päälle. Toimii kuin loistavasti. Ei oo enää musiikitkaan enää niin kuin ne oli ennen. Mutta ei sit se näikä ja musiikki, ja mä olen kaivannut hyviä musiikkivideoita, mutta kun niitä ei tule, ei millään oo tullut. Mä oon niin perusti, ja varsinkin mitä noihin mainoksiin tulee, niitäkin mä oon kaivannut semmosia samanlaisia ysäri hyviä mainoksia, mutta kun ei tehdä. Mä oon kaivannut niitäkin perusti, mut kun ei vaan tehdä. Kello 8 illalla ilta lääke naamariin, kun hän kiljaisi. 10 milligrammanen verenpainelääke. Toinen on 5 milliä. Molemmat oli 5 millin verenpaineet, mutta se ei auttanut se toinen verenpainelääke. Niin se nostettiin 10 milliä. Ei auttanut 5 milliä verenpaineeseen. Niin piti nostaa lääkitystä pikkusen. En usko, että noitten verenpainelääkkeiden kanssa edes... En tiedä, voiko niiden kanssa ottaa alkoholia. Että otan verenpainelääkkeet ja juo kalia. Niin mä en tiedä, voiko niin tehdä. Carambola passion. Niin tästä voi tulla huikea juoma, tästä näin. Mutta toi kola on vähän tämmönen teenäinen kola. Hitto on teenäinen kola. Tää ei oo kolaa nähnykkää. Joo, aivan perseestä. Sori nyt kielenkäyttö. Hyvää huomenta kaikille ja tiistaista mennään, 5. päivä,
yrittäjän päivä. Roni ja Mainio ja yrittäjän päivä on tänään. Tänään on yrittäjän päivä kaikille yrittäjille. Kaikille yrittäjille 5/5. 5 vaan oikein sitten yrittäjän päivä tänään, että näin. Nyt se jotenkin yrittää tarkentaa siihen, mutta ei se vieläkään saa sitä tarkennusta kohdalleen. Se vaan yrittää, mutta kun se ei vaan löydä sitä tarkennusta. Se vaan yrittää tarkentaa, mutta kun se on niin kuppanen, että se ei pysty. No niin, nyt se nyt tarkenti jonkun verran sitten. Yrittäjän päivä. Olen tyytyväinen näihin housuihin tämmöisiin kuosiin. Mä tykkään tästä kuosista, tästä värityksestä, tästä niin kuin mustapuna raita housuista. Näistä mä oon tykännyt tämmöisistä. Mutta noi sukat, kun katsoo tätä, niin sukat ei mätsää, että sukat ei niinku, ne ei niinku, ei mätsää tähän ollenkaan tähän niinku kombinaatioon. Että valkoiset sukat ja punamusta toi systeemin niin sukat on vähän semmoset, niinku, ei niinku oo niinku tähän niinku sopivat sitten, mutta ei se mitään, niillä mennään. Ja paidassa on jotain tiikeä, kun noita, mä en tiedä mitä paidassa on, mutta joo. Täältä näkee, että runsaasti on harmaantunut jo. Tulee harmaan näköiseksi. On hieno, kun taisi ihan vitivalkoinen. Sitten kun viiksetkin valkenee, sulla viiksetkin on ihan valkoiset, niin on hienon näköinen. Kyllä se niin meni, että mä en eilen pitänyt... Eilen kun mä tulin kotiin, kun mä olin käynyt siellä. Siellä. Niinku. Tää on aika kuiva. Tää on kuiva. Tää ei oo märkä tää. Tätä mä ihmettelen, että eiks täällä... Ei täällä kastu. Ei tää piu. Tämä ei kastu tämä. Mä laitoin tänne paperitolloon sen takia, että mä tiedän sitä paperitollosta, jos se on ihan märkä toi paperitollo. Mä tiedän siitä, että... Tiedän siitä, että minulla vuotaa toi hana vuotaa, mutta se ei vuoda. Meinaa rupee maassa kiertään toi VR-lasi pelaaminen ja ottaa silmiin toi pelaaminen. Nyt rupes tuntuu vieläkin se VR-lasi. Hitto kun tuntuu sillai ihan semmoselta, niin kuin että meinaa taju lähtee. Tai semmoselta, niin kuin että silmissä tuntuu, että mun olisi ne lasittensa vieläkin päässä. Katsotaan taas tästä sitten. Mitä touhutaan? Vai touhutaanko yhtään mitään? Mahassa kiertää ja inhottavasti tuntuu vielä pelaaminenkin. Mut nyt rauhallisesti. Ja katsotaan nyt, otanko mä pienet päikkärit sitten, että jos se rauhoittuu, kun laittaa hetkeksi lepiä, niin jos se rauhoittuu. 5/5 päivä tänään näihin kuviin ja tunnelmiin. Se valittaa tämmöstä nytten jostakin syystä. Meikäläisen tulostin meni vikaan. Tämä tulostin ei ole nyt käytettävissä juuri nyt. Meikäläisen tulostin ei ole juuri nyt käytettävissä. Se on ollut käytettävissä niin että lähtee. Mä vaan laitoin tulostimen lisää paperia. Mitään nappia. Mä en ole painanut mistään mitään. Jos siellä aletaan heti kommentossa kirjoittaa, että nyt on taas tehnyt jotain nappia painanut. Ei tehnyt. Mä en ole mitään tulostimena. En ole muuta tehnyt kuin laittanut paperia tulostimeen. Mitään muuta en tehnyt, kun laittanut paperia tulostimeen. Ja tulostin paperin tulostukannen kiinni. Ja on the road. Mitään on tehnyt. Se on vaan jotenkin nyt jossakin hiton vikatilassa. Voit asentaa kasettiin vain yhteensopivia kokoisia AA, later B5, PA, tavallisia papereita. Tonne noin. Missäs nyt ne paperit on? Siinä. Siinä on papereita. Tulostin papereita on siinä. Just. Ei onnistunut ongelma. Tulostusvirhe. Ei se nytten löydä sitä. Tässä testaillaan justi aurinkolaseja. Miten aurinkolasit toimii? Miten... Boraloid. Mä en osaa, hitsi kun se lausunta on vähän semmonen, että jotenkin sitten, miten ne toimii nämä aurinkolasit.
Hitto, kun nämä hiuksetkin painautuu silmille niin, että lähtee joku ponnari, on mitä on tämmöiset löysät. Tääkin on tämmönen hirveä tämmönen ponnari, se ei pidä mitään tää. Ponistehäntä ei pidä hiuksia mitään, sitä hiukset tulee pällisteleen silmille. Noho, intenpastaan arskat siihen ja mennään tästä. Näin se menee. Joku voi ihmetellä, että miksi mä pidän sisällä aurinkolasia päässä. Mä pidänpähän vaan, mutta ei siitä nyt sen enempää. Pidetään vain. Voihan ne tästä ottaa äkkiä pois. Sillä on joku sikapossun kuva. Warring extra strack f pair ene eng strisk. Haupt Lockridge. Eesti. 2014 Eesti. Joo. Oh. Mites teillä muilla menee? Onko kahvit juotu ja miten menee? Näin. Kyllä se tästä. Se ei ole yhtään kipeä ollenkaan, nahkaa siitä lähtee, mutta ton näköinen se on nyt tällä hetkellä. Huomenta. Vähän on pimeetä täällä. Pimeetä on, kun ei ole verhoja avattu, eikä sieltä varmaan kuitenkaan valoa kauheasti tuu tuolta ulkoa, kun pimeessä ollaan pimeessä. Tai näyttää vähän kameraan pimeältä, kun mulla on aurinkolasit päässä, niin näyttää varmaan vähän pimeältä. Mutta kun mä otan aurinkolasit pois, niin ei varmaan ole pimeä tää video, mutta... Mutta mennään tästä tänne... Aurinkoon. Ja chilit voi hyvin, tossa on chilitkin kasvanut aika runsaasti, kaikki chilitkin voi, ne voi paksusti. Kyllä se tästä. Katsotaan miten tästä päivä käynnistyy. No, pitäisikö mun sut kärpänen, tommosen ison kärpäsen päästään nyt pois, tuppas kärpänen tänne nyt sieltä. Mises kärpänen nyt menee? Menikö se jo pois? Päästetään kärpänen humaanisti pois, niin ei... Tarvitse kärpästäkään lahtaa pois. Ei ole varaa ostaa uusia kenkiä. Kun hallitus tulee leikkaamaan, niin ei ole varaa ostaa uusia kenkiä. Oman kautta kun on räkää pää täynnä. Pitäis niistää nenäkin tyhjäksi. Hitta kun nenä on tukossa perhana. Oh, Sanna Marinin paljas olkapää nousi puheenaiheeksi näin ex-puhemiehet avaavat eduskunnan pukeutumisohjeita. Että semmoista. Kaikki ei noudata eduskunnan pukemisohjeita. Ei eduskunnassa pitäisi paljastella yhtään mitään. Mutta näin se vaan pukeudutaan, mutta ei siitä nyt sen enempää. Mut joo. Naapuri ajoi päälle, 70-vuotias nainen roikkui pyyhkiöissä, oli kuin saalis. No justiinsa, juu. Suomi kallistuu ja sille me ei voida mitään. Kyllä se näin on. Vielä kerran. Huomenta ja kello on täällä jo vähän yli 9 jo ja täällä vasta heräillään ja laitetaan aamukahvia tulille, että sellaista. Muut on noussut kukonlaulun aikaa jo ylös, kun kukko kiikaisee, niin sieltä on jo osa ylhäällä jo ja painattanut menemään, mutta meitsi vasta heräilee täällä. GoPro Hero 12 Black Malli, eli 12 on tulossa kohta, niin hitto mikä herkku on, siitä näytti että traileria mitä mä oon katsonut, niin kyllä on semmoinen herkku, että Voi morjes, mikä herkku on Hero 12. Ei voi muuta sanoa, herkku. Herkkupa herkku.
Huomenta, huomenta. Juman kautta, kun otti mahaan tossa justiin, kun mä avasin tän. Avasin niin huonosti tässä mahan edessä. Tässä näin. Mahan edessä. Avasin tässä, kun mulla on jokeripaita päällä. Avasin tässä edessä. Aikalailla tässä mahassa avasin tämän rasian, niin hitto kun otti kiinni tuohon ihoon, paidan läpi ja ihoon kiinni jäi jälki tuohon mahaan, kun tiettyyn kohtaan mahaan jäi jälki. Oi juman kautta, kun on vahvaa. 11. Oi oi. Oi on vahvaa, on vahvaa. Nyt mennään äärirajoilla. Tää on ku ESA jois. Oh, kun on vahvaa. Hitto, kun on vahvaa kahvia. Tammikuu 2024 pidetään tipaton limujen juonti. Minulla on täällä nytte Pepsi Mango, Dr. Pepperi. Sokerilimujen juonti saattaa tammikuusta lähtien loppua kokonaan, jos se onnistuu. Että mä jätän ensiksi noin tammikuun kokonaan tipattomana, mutta jos se onnistuu, sit se jää kokonaan. Sitten vois miettiä, mitä muuta vois pistää poikottiin. Onko sipsit, onko karkit, mitkä muut, niin sillä mennään sitten eteenpäin. Näin se vaan menee. Olen päättänyt näin. Se on nyt sen näköinen sitten se. Otin luostarin pois siitä, että se on sen näköinen nyt toi. Toi, mihin se vasara iskeytyi. Sormit turvoksissa. Kun on lihonut, niin se voi olla, että sormet turpoaa lihomisestakin, mutta tää on ottanut itteensä tämä sormi, kun siinä on se haaveri. Mitkäs täällä on jalassa? Pansparsukat. Tää on tää Patrikki. Tää on Patrikki tää. Patrikki on se meritähti on tämä Pansparin kaveri. Niin tämmöset sukat mulla on nyt jalassa. Kiitos vaan lahjoittaneelle sukista. Oho, ku pienettä. Missä maassa voi syntyä sota seuraavaksi? En tiedä yhtään. Sitä en tiedä. En osaa ottaa siihen kantaa ja juuta enkä jaata. Onko sinun lempi kulkuneuvo pyöräilen, kävellen vai kyyryillen? No sanotaan, että kävellen ja pyöräillen. Onko torstai toivoa täynnä? No se on sanonta, että torstai on toivoa täynnä. Se on sellainen sanonta. Kuka on Airismaan Aira? En tiedä. Se on vaan sanonta sekin. Lempipainoindeksi? No en osaa sanoa lempparia. Ei ole lempparia. Miksi jotkut sanoo, että sinulla on fraagile X? No kun se tuli sieltä. Kun minä luin videolla, mitä tarkoittaa fraagile X-oireyhtymä, niin siitä ne otti kopin ja rupesi rommuttaan sitä. Missä maassa on Ukraina ja Unkari? En tiedä. Itse en tiedä. Kuka olisit Simpsoneista? No, sehän näkyy tässä paidassa, kuka olisin Simpsoneista. No, Homer tietenkin. Itse Homer Simpson, se näkyy tässä paidassakin. Inte Homer Simpson. Onko karit söpöjä? Onne omalla tavallaan. Kuka on paras muumihahmo? No, Nipsu. Tai sitten toi Nipsu, Haisuli ja Hattivatti. Siinä ne on. Mörkökin menee. Hei hei, se oli siinä. Joi, se nyt lähtee kädestä. Saatanasti, se lähtee kädestä. Mutta onneksi siinä on tommonen suoja juttu, kun se lähtee kädestä. Kuulitte nyt, kun se lähtee kädestä. Onneksi tässä on tällainen suoja. Käyttöoikeus ei ole myönnetty.
kysyy jotain lupia, niin saatanasti lupia. Sori vaan nyt mun kielenkäyttö, mutta kun tää ei vaan nyt jostain syystä ei halua toimia. Tää ei halua toimia jostain syystä. Se ei toimi. Kun mä painan, kattokaa, nyt mä painan niin saatanasti. Ei pelitä. Anna luvat. Mulla on täällä luvat jo käytössä. Sallitut luvat. Käyttöoikeuksia ei ole myönnetty. Mitä niitä on käyttöoikeuksia? Mä jään taistelemaan ja takkuilemaan näitten saakutin paskojen päivitysten kanssa, näitten updateien kanssa. Jään päivittämään. Minä jään takkuileen ja päivittämään nämä updateit tästä tuosta kasista. Niin kattellaan ja näkyillään te. Kattelkaa te ja näkyilkää te siinä myöhemmin. Niin katsellaan taas myöhemmin, ettei tässä tule liian pitkä video. Niin tämmöistä turhaa lässytystä, että mä hermoiden täällä ja lässytän tässä ihan turhaan, niin mä haluan lopetan ja pistän pillit pussiin, niin mä jään tappeleen ja taistelen ton päivitysten kanssa, että saanko minä päivitettyä vai enkä minä saa päivitettyä. Niin mä jään taistelen tänne ja takkuilen näiden kanssa, niin lopetetaan tästä näin, niin katsellaan taas, näkyillään taas, niin oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Täällä koitetaan päivittää GoPro Hero 8, jos se päivittyy näihin kuvia tunnelemiin. Minkälaisen videon vois kehittää. Voi morjes. Mä pelästyin. Jumman kautta. Tää lähti niin kädestä tää kamera. Hitto mikä seivi. Oli se kyllä niin jäätävä toi äskenen toi juttu, että kuvaajaa minuakin alkaa jo naurattaa. Hitto, kun itteenkin alkaa jo naurattaa, että miten se lähti kädestä, niin miten se voi hyppää se kamera oikein ilmaan. Mä en voi käsittää tota äskestä, kun mä esittelin äsken noin untsat ja sit yhtäkkiä se kamera ottaa voltit. Hitto, kun itteenkin rupeaa. Mä en vain voi käsittää, miten se kamera lähti. Hitto, se lähti kädestä oikein veti. Hitto, kun nyt pokka pettää, mutta kun mua rupesi vaan naurattaa se, että olisi pitänyt olla toinen kamera kuvaamassa ja saada se kuva, miten se kamera ilmassa pyörii. Hitto, kun naurattaa. No niin, ja Windowsin update käynnistä tietokoneen uudelleen, no justiinsa. No enhän käynnistä. Kaikki tämmöiset ihan justiin kun tarvitsee, just nyt kun tarvii tietokonetta, niin heti tulee tietokone sanoa, Windowsin päivitykset käynnistä tietokoneen uudelleen, no en käynnistä. Saa haistaa toi Windowsin päivitykset, haistakoot pitkät tietokoneen. Sori vaan nyt, mutta käynnistä uudelleen, että näin. Mutta kun sit se voi itsekin sen käynnistää. Silloin kun sä teet jotain, mulla on muutaman kerran käynyt sillä, että on editoi videotaan laittamassa ja katsomassa, niin sitten se tulee. Video tietokone käynnistää aina uudelleen, kun pitää Windowsi päivittää. Kai toi tietokone on nyt käynnistettävä uudestaan ja laitettava noi saakutin päivitykset, niin pakko se on pistää. Tietokone käynnistetään uudelleen, tosta vaan, siitä lähtee. Käynnistetään tietokonetta uudelleen, Näin tulee Windowsin päivityksiä, kun niitä tarvitaan. Kun koodaajiakin tarvitsee olla, niin tällaisia masennuksia tulee aina silloin tällöin, kun niitä ei tarvitsisi tulla. Näin. Moottorisahan päristys siellä nytte on. Rappusten vieressä trimmataan trimmerillä, niin se pärisee siihen, että joku siellä tekee senkin homman. Päristelee sillä menemään. No, jos tykkää tehdä, niin tehtyä. Meikän ottaa tällä rennosti ja juo kahvia. Minä otan kahvin, otan tässä rennosti ja juon kahvia. Ai että.
Tällä parvekkeella otan rennosti vain, minä otan. Kyllä! Sellaista. Ei tässä mitään, ihan rennosti otetaan. Ja voin katsella, kuinka töitä tehdään. Kuinka työtä tehdään. Vai tehdäänkö Suomessa enää hirveästi töitä? Ei tässä voi olla mitään. Otta se mulle jo tyhjempi. Joo, ei tätä. Ei tätä. Not his. Ei, mä en halua. Se oli meikäläisen okay. Oho, mä säikän, ettei kai tänne voi olla mitään. Eikö tänne nyt, mä näytän, jos ei joku ole nähnyt. Jos ei joku nyt ole nähnyt, niin mä nyt näytän. Mutta tässä ei onneksi näy mitään. Mutta mä vaan varmistin, että jaks niinku. Mä haluan, että mun live pysyy. Se oli meikäläisen muna. Joo. Teillä oli semmonen pikku paljastus oli tuolla. Semmonen pieni. Etkö ole ottanut? No siis kun mä mietin, että totta kai se on pakko olla sensuroitu sieltä. Mutta tiiäks, mun on pakko tehdä varotoimia. Mutta oli hyvä video. Eikö totta kai se pitää olla sensuroitu. Mutta tiiäks...